pieni rannikkojoki kohti merta matkaava. Kauan sitten sen rantoja asutti kansa, joka kalasti luukoukuin ja metsästi kivikeihäin. Myös taiteellinen lahjakkuus kuului tuon kansan ominaisuuksiin. Paljoa ei tuosta kansasta tiedetä. Mutta joki, se virtaa edelleen. Jossakin vaiheessa sille annettiin nimi Santajoki. Lempeässä laaksossa joki leveni järveksi ja järven partaalle kasvoi kirkonkynä. Sitten järvi kuivui ruovikoksi ja niin oli joki taas pelkkä joki. Mutta järvi jätti nimensä paikkakunnalle Säkkijärvi. Tällaisilta näyttivät ihan tavalliset säkkijärveläiset. Ja näin näki metsäteknikko Henrillä seudun merkin tekevät kunnan kirjuri, kuoronjohtaja, kansakoulun opettaja, kanttori, tohtori, apteekkari, taiteilija itse pitkän huiskein ystävineen. Näkymä kirkon tornista pohjoiseen. Ja etelään. Mustosen talo. Mustonen oli valokuvaaja. Paljolti hänen ansiostaan jäi Säkkijärvestä jäljelle muutakin kuin polkka. Osuuskauppa, suomalaisen kyläyhteisön merkittävä instituutio. Säkkijärvellä se oli ensin puinen, mutta kun tuli sen tuhosi, rakennettiin samalle paikalle uusi kivinen. Kylän muut talot, suuretkin, olivat puutaloja. Säkkijärvi oli maatalouspitäjä, niin kuin koko Suomi ennen toista maailmansotaa oli maatalousvaltio. Hevonen, paitsi vetojuhta, myös isännän ylpeys ja raviratojen tähti. Lehmä puolestaan lannoitti pellot. Siinä sen tärkein tehtävä. Saatiin siitä maitoakin. Maatalousnäyttely Kirkonmäen pientareella. Varsan tähtihetki. Ja hevosen arkia. Valtatietä Viipuriin puhkaistaan läpi harjun. Kehruutalkoot.
kiertokoulu, moottorikurssit, naiskotiteollisuuskoulu, kansakoulu. Kevät. Koko kansakoulu on järjestäytynyt pihaportaille. Eletään 30-luvun loppua. Otetaan kuva. Yhteiskoulu sijaitsi Santajoen toisella puolella. Sielläkin kokoonnutaan kuvaan. Sitten tuli sota ja koulu pakko. Niin kävi kansakoulullekin. Joskus kun joki tulvi, se paisui siinä kohdassa, mihin se vuosia sitten oli muodostanut järven. Se kai haikaili menneitä suuruudenpäiviä. Pääasiassa se kuitenkin oli pieni ja vaatimaton joki, mutta sen partaalla oli lämmin ja hyvä olla. Ja sen vesi oli vilvoittava. Ihmisen peruskulkuväline, jalat. Mutta ihminen rakastaa mukavuutta. Niinpä hän valjasti hevosen kärryjen eteen. Ja rattaiden eteen. Ja kiesien eteen. Ja mitä niitä nyt oli. Sitten tuli polkupyörä. Ensin se oli vähän herraskainen kapistus, mutta rahvaan omaistui pian ja saavutti laajojen kansalaispiirien suosion. Ja sitten valkeni aamu, jolloin paikkakunta siirtyi motorisoituun aikakauteen. Autosta oli iloa ja hyötyä kaikelle kansalle. Omistajalleen se antoi lisäksi mahdollisuuden pieneen rehvasteluun. Saasteista ei vielä tuolloin puhunut kukaan, mutta jotkut autoilun kielteisistä puolista ilmenivät jo. Kirkosta itään viettävällä rinteellä oli hautausmaa. Toukokuu 1920. Lähikylän Muhulahden koulu oli lähtenyt veneretkelle. Tuulenpuuska tuli ja tässä he ovat. 30 lasta ja 2 opettajaa. Metsässä suojeluskuntatalon takana oli juoksuhautoja. Vuonna 18 käytiin maassa sisällissota. Säkkijärvellä ei varsinaisesti taisteltu, mutta uhreja toki saatiin. Valkoisia kaatui 2 ja muuten vain surmattiin 7. Punaisista jäi sotaretkelle 3 ja eräitä ammuttiin sitten myöhemmin kenttäoikeuden päätöksellä. Montako näitä eräitä oli, sitä eivät kirjat kerro. Ja miksi kertoisivat? Kysymyshän oli hävinneistä puolesta. Mutta valkoiset sankarivainajat saivat muistokiven kirkkomaalle. Tärkein rakennus, tai ehkä sentään kirkon jälkeen toiseksi tärkein, oli suojeluskuntatalo. Siellä kokoonnuttiin. Siellä harrastettiin. Ja sinne tuli kiertuemies näyttämään eläviä kuvia. Thank you.
Kamerakerho ja omarakenteiset puulaatikkokamerat. Säkkijärven vapaaehtoinen palosammutuskunta, niin sen nimi todella kuului harjoituksissa. Ja tietenkin... Kesä. Kaistalle Viipurinlahden rantaa, 6 kilometriä Säkkijärven kirkolta. Virsu. Paratiisi. Nyt näyttää kolmoisvoitto tulevan Suomeen. Salminen, Isohollu, Askola vetävät yhdessä. Urakos on jäänyt noin 15 metriä. Miehet menevät takasuoralla. 30-luvun kesät. Sellaisia ei enää koskaan tule. Ja silti jokainen tiesi, että maailma oli sairas. Mutta oltiin kuin ei oltaisi tiedetty. Tällä puolella rajaa, tuolla puolella rajaa. Syksy 39. Nyt ei enää kukaan voinut teeskennellä. Me kaikki olemme saapuneet tänne saattamaan valtioneuvos Paasikiveä. Suomen kansa. Suomen hallitus lähtenyt sotaseikkailun tielle. Katkaisivat rauhalliset neuvottelut Neuvostoliiton kanssa. Syöksivät Suomen ennenkuulumattomiin kärsimyksiin. Suomesta tullut neuvostovastaisten provokaatioiden, katalimpien juonittelujen pesä. Karkottakaa Kajaanin ja Mannerheimin kansanvastainen hallitus. Eläköön Suomen ja Neuvostoliiton kansojen ystävyys. Hän on eversti Pyotr Vasiljevich Kondratjev. Hänen mukaansa paikkakunta sai uuden nimen Kondratjevo. Eversti Kondratjev oli toisen maailmansodan lentäjäsankari. Nimensä saaneen paikkakunnan kanssa hänellä ei ollut mitään tekemistä. Ehkä hän oli joskus lentänyt sen. Alas hänet ammuttiin jossakin hangon lähestä. Mutta tänään hän seisoo tukevasti nimikkopaikkakuntansa keskellä.
Siinä se on. Saman kivijalan päällä lepäsi kauan sitten valkoinen talo, ympärillään pihapiiri, puuliiteri, aitta, sauna, kotikoivu. Evesti, kun Ratchefin valtakunta on osin vanhaa, osin uutta, vesitorni seisoo siinä, missä ennen oli suojeluskuntatalo. Osuuskauppa on nykyisin sairaala. Sodan uhrien muistopatsas. Se, mitä kirkosta on jäljellä ja siitä itään viettävä rinne, entinen hautausmaa. Ja joki. Nyt sen nimi on Petsaanaja. Eläkeläinen Maria Orlova ja hänen talonsa. Maria, nykyinen kondratjevolainen, on syntyisin Hatsinasta, Inkerinmaalta. Maria Orlova huolehtii yksin talostaan ja taloudestaan. Hänellä on kissa, koira ja kasvimaa, joita hellien hoitaa. Hän on paikkakunnalla ainoa, joka puhuu suomea. Hän on joutunut kokemaan paljon. Vanhemmat olivat Suomessa sotan aikaan. Minä pääsin Siperiin. Oli laitettu kaikki meidän inkeriläiset Siperiin. Siperia. Nälkää, pakkasta, kuolemaa. Maria oli nuori. Hän kesti. Sitten sotan jälkeen pääsin kotiin. Jo vanhemmat pääsivät kotiin. Äitinko kuoli. Minä tulin tänne Viipuriin. Viipurissa asui minun tyttö Veera. Hänellä on pieni asunto. Ja minulla ei ollut tilaa, missä hän siellä asuu. Ja sitten minä ostin tämän mökin. Tämä on Suomen sauna. Oli. Tekin remonttia ja nyt asun täällä 10 vuotta. Eläkkeellä olen jo 15 vuotta ja olen nyt töissä. Viime kesän olin oppaana tässä Suomen turistien kanssa ja tänä kesän olen oppaana Suomen turistien kanssa. Ja eläkke on minulla oikein vähän. Venäjän 100 ruplaa. Sitten kun olen töissä oppaana, sitten tulee lisää niitä rahaa, Venäjän rahaa. No Säksijärvellä on täällä rauhallinen elämä minulle ja no on hyvä elämä, on siinä kohtaan, eikö kukaan minun täällä häiritse. Ja siinä on vielä hyvä elämä, kun Suomesta käyvät minulle vierailut täällä ja auttavat minua, tuovat vaatteita ja syömistä. Ja pääosa Kondratjevon asukkaista on kotoisin Vologdasta, Keski-Venäjältä. Vologdaan rakennettiin patoallas ja kodit jäivät veden alle. Sepästä sattuu muuallakin kuin Pohjois-Suomessa. Heitä ei painostettu tulemaan Kondratjevoon, ei toki, mutta heille kerrottiin, että siellä heidän olisi hyvä olla. Siellä odottaa työ, siellä odottavat asunnot, siellä odottaa tulevaisuus. Tietenkin he tulivat. Jonnekin kotinsa menettäneen on mentävä. Hekin ovat evakkoja. Monet saivatkin talon asuttamakseen. Tämä talo on Hyppälän kylästä, mistä se siirrettiin Kondratjevon keskustaan.
Täällä sille oli käyttöä. Hyppälä autioitui. Talon miehet työskentelevät sovvoosissa. Isä kuljettaa traktoria, pojat kuorma-autoa. Särvintä antaa kasvimaa, lisäksi heillä on lehmiä, kanoja ja pässi. He ovat Seerovin perhe. Vasili Seerov. Zoja Seerova. Ja pojat Nikolai. Ja Anatoli. Приехали мы сюда по затоплению. Наше место затопили. Но работаю я трактористом с 53-го года на тракторе. Одновременно работаю на комбайне. Это когда зерно поспевает. Вот такое у меня. Ну а потом приехали вот тут. Познакомились мы с ним, тут поженились, конечно. Это было уже в 59-е годы. Да, в 59-м вроде бы. Ну так и стали жить. Конечно, местность здесь, так она красивая, хорошая местность. Но не сравнить, как наша родина есть родина. Свое место, где ты родился, где крестился, говорят, все равно там твоя и родина. Но здесь оно так нравится, конечно, все, но дома лучше. А им тоже надо как-то открывать. Да, чтобы не замерзла машина. Так я ему рассказала эту. Сшить такую. Вот. Sovhoosi on seudun suurin työllistäjä. Se on erikoistunut liha- ja maitotalouteen. Se osallistuu myös rakennustoimintaan ja metsiä lukuun ottamatta kaikki maa kuuluu sille. Se on Kondratjovolle samaa kuin mitä yhtyneet paperitehtaat on Valkeakoskella. Jo 40-luvulla saapuivat paikkakunnalle Anatoli Jonov ja Siira Jonova. Tuolloin täällä toimi useita pikkukolhooseja, myöhemmin ne yhdistettiin sovhoosiksi. Uskottiin vielä työhön ja sosialismiin. Всем была работа. Престарелым была работа в огородах, выращивать овощи. Молодежь работали на фермах, полеводстве. В основном техники не было, так как тракторов, машин. Были лошади. На лошадях, значит, всю эту работу выполняли. Пахали, значит, косили, зерновые убирали. Ну, молотилка была тракторная, когда уже сжинали весь хлеб, что серпом, что косилкой там на лошадях, и уже, значит, молотили такой тракторной молотилкой, хлеб убирали. Vuosikymmenien myötä asiat ovat muuttuneet. Työ ei enää innosta, sosialismikin on kokenut kovia. Eikä sovhoosi, ainakaan kaukaa katsoen, näytä mallitilalta. Tässä talossa asuu sovhoosin pääeläinlääkäri. Hän jos kuka tuntee pulmat. Проблемы стоят такие же, как и везде. То есть и кадровая проблема стоит. Вот кадровая проблема с кормами бывает проблемы. Hän on Andrei Golovanov. Hänen vaimonsa Alla Golovanova ja tyttärensä Ksenia ja poikansa Igor. Perheen eläinlääkäriperinne on vahva. Andrein, joka on täällä hoitanut virkaansa vuodesta 1985, isä oli eläinlääkäri ja myös talon rouva on eläinlääkäri. Juuri nyt tosin kotirouva. Perhe kuuluu täkäläisen mittapuun mukaan hyvin toimeen tuleviin. Alla Golovanova on syntyperäinen kondratjevolainen. Andrei puolestaan tuli paikkakunnalle 14-vuotiaana. Tietenkin Vologdasta, mistä osa hänen sukuaan oli jo aiemmin muuttanut tänne Tulvan tieltä. Andrein kotikylä ei jäänyt veden alle, mutta ilmeni muita syitä. Мать у меня была учителем, закрыли школу, где она работала, и вот, значит, мы приехали сюда к родственникам.
Ну, в 76-м году, конечно, здесь был разительный контраст по сравнению с Вологодской областью. И мне первое время особенно было очень необычно здесь. Из-за хороших дорог, которые отсутствуют на Черноземье, откуда мы приехали, изобилия иностранцев, близости государственной границы, вот, хуторов старых, это, конечно, ну, было интересно довольно-таки и необычно. Kirkonmäen vanha piiskuupetäjä. Siihen sidottiin muinoin pahantekijät raippoja saamaan. Neuvostovalta on katkaissut siitä yhden päähaaran ja rakentanut viereen virkatalon. Myös Andrei Golovanovilla on virkahuoneensa talossa. Hänen päivänsä jakaantuu paperitöihin ja käytännön toimiin navetoissa ja sikaloissa. Hiukan paikan tullen hänet haetaan kotoa iltaisin tai öisin. Sanan mukaisesti haetaan. Kotipuhelinta hänellä ei ole. Nuo kolme saavat syystä tai toisesta telmiä vapaina. Muut asuvat täällä. Demokratia ei pelaa. Andreille eläinlääkärin ammatti on kutsumus. Hän tekee kotiseutunsa parhaaksi minkä voi, mutta myöntää auliisti, että sovhoosi on liian jähmeä kokonaisuus tämän päivän tarpeisiin. Так, пытаемся кормить страну как можем. Естественно, сейчас появились новые формы хозяйствования, то есть и арендные коллективы появились. Есть и фермеры начинающие. Ну, конечно, им приходится очень туго, я должен так сказать. Хотя будущее я вижу только за фермерским хозяйством. Очень много проблем стоит. То есть землю нам фактически сейчас могут дать. При выходе из совхоза любому могут дать землю. Но встает проблема и с техникой, встает проблема, и с удобрениями, с семенами. Ну, в общем, очень много проблем. Хотя будущее я вижу только, вероятно, за фермерскими хозяйствами. Смогли бы накормить страну, могли бы. Uutta asuntotuotantoa entisen Kirkonmäen alarinteessä. Tässä talossa asuu monen muun ohella mies, joka on osannut lukea ajanmerkit, jonka katse on tiukasti tulevaisuuteen. Arkadi Dakurevich. Hänen vaimonsa Ljudmila ja poikansa Mihail. Ja tyttärensä Angela. Myös Arkadi on eläinlääkäri, vaikka tuntuu vilisevän heitä, mutta muuten hän poikkeaa ympäristöstään. Hänen juurensa eivät johda Vologdaan, vaan Königsbergiin, Itämeren rannikolle. Ja uusien tuulien puhaltaessa hän on jättänyt myös perinteisen ammattinsa ja tarttunut kapitalismin haasteeseen. Ljudmilan, joka on syntyperäinen konradševolainen, hän tapasi lähikylässä Torfjanovkassa, jossa tuolloin työskenteli. Потом приехали в Кондратьево, в Торфяновке мы поженились с Люсей. В 81-м году у нас родилась дочка Анжела. В 80-м. Я в 81-м. Долгое время работал на ферме здесь, в самом Кондратьево. И в 87-м году, чисто случайно повстречался с финскими туристами. И потом у меня завязался контакт. Eläinlääkintä loppui siihen. Arkadi heittäytyi mukaan matkailubisnekseen. Yhteisyritys perustettiin ja suomalaisten ohella siihen tuli mukaan myös sovhoosin johtohenkilöitä. Myöhemmin Arkadi perusti vielä toisenkin yhtiön ja tästä kaikesta seurauksena hän hoitaa nyt baaria rajan tuntumassa ja sen ohella 4 muuta kahvilaa sekä kuljetus- ja muonitusverkostoa. Huoltoasemakin on suunnitteilla ja monet uudet ideat pyörivät päässä. Arkadi on menevä mies. Все, в общем-то, идет хорошо, но с трудом. Очень много разных препятствий. Ну, очень много бюрократии. Очень много бумажной работы, волокиты. Очень сроки растягиваются. То есть ту работу, которую можно было бы сделать за несколько дней, приходится делать за несколько недель. Все это связано с неразберихой, с тем, что одни законы говорят одно, другие другое. Ну, я думаю, что все-таки со временем все это наладится. Для этого нужно время. Кондратьево. Рая, когда?
Sen nykyiset asukkaat ovat jo ehtineet juurtua sinne. He uskovat tulevaisuuteen ja he ovat huolissaan tulevaisuudesta. Niin maailmassa aina. Родители мои приехали сюда в 47 году молодыми людьми. Ехали они сюда с ожиданием что-то лучшего. Им обещали хорошую жизнь, что здесь все есть. Но приехав сюда, получилось все по-другому. Плохо было с продуктами, с работой. Кондратьево теперь моя родина, где родилась, выросла, выучилась, вышла замуж, двое детей. Другой родины просто нет у меня. В другом месте я просто не жила. Ennen sotia tällä paikalla oli talo ja talon vierustalla avara piennar. Kesäisin tuli Tivoli ja levittäytyi Pientareelle. Tässä oli karusellin keskipiste. Joki, kerran Santajoki, nyt Vetsanaja, johdattaa edelleen vetensä kohti merta. Thank you.